Mä lähdin mukaan tähän Suomen Punaisen Ristin rasismin vastaiseen kampanjaan, koska mun mielestä tämä on tosi tärkeä juttu. Tarkista sinäkin, onko sulla jotain ennakkoluuloja? Jos on, niin heitä ne jorpakkoon, vaikka tonne, mikä on tuossa taustalla. Siellä just joku ulkouttaa koiraa, ei osu siihen sitten, jos heittää jotain. Mutta muuten niin, hyvä.